MS Fenno Urban rakennettiin 60-luvulla Hietalahden telakalla. Loistoristeilijä liputettiin 90-luvulla Brysseliin. Kastettiin MS Avaraiseksi. Aluksen miehistön työmoraali perustui ahkeruudelle, tasa-arvolle ja yhteisvastuulle. Päällystö viihtyi kapteenin pöydässä. Ulosliputuksen jälkeen kaikki muuttui. Kotimainen miehistö korvattiin kansainvälisellä miehistöllä. Uppoamattoman ruumishuoneen keisari määräsi alaisensa huomioimaan kaikessa ainoastaan aluksen omistajan edun. Varustamassa eriarvoisuuden kasvu, työvoiman vähentäminen ja suuret palkkaerot nähtiin voimavaroina ja kilpailuetuina. Nalleversumin lippulaiva törmäsi Välimerellä jäävuoreen. Luksus- ja A-luokan matkustajat pelastettiin. Turistiluokka hukkui autokannen alle. Pelastuslauttoja ei riittänyt kaikille. Ampumavälikohtaukset, perhesurmat ja vauvojen murhat, päällystön mielivaltaisuudet lamauttivat matkustajat. Kapteeni ja päällystö noudettiin helikopterilla turvaan. Risteilijä upposi nopeasti. Hyvinvointivaltio vajosi 3,5 kilometrin syvyyteen. Ahneuden kaikkeus imaisi miljoonan ihmisen.